Voit lähteä tekemään naurun ääntä ihan tavujen kautta. Eli esimerkiksi ho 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 ho, ha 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 ha, he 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 he, tai hi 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 hi. Ja olet vaan rohkea ja annat sen tavutuksen muuttua ihan spontaaniksi nauruksi. Eli nyt on lupa tehdä naurun ääntä. Meidän keho on niin typerä, että se ei huomaa tehdyn naurun ja spontaanin naurun eroa. Eli vaikka tekisit näitä tavuja, niin siltikin hyvän olon endorfiinit lähtee kehossa liikkeelle. Eli kokeillaan tavuilla liikenteeseen ja annat muuttua spontaaniksi nauruksi. Valmiina? Lähtee nyt. Ha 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 ha. He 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 he. Ha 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 ha.